No niin, täällä sitten Oki ja Straight Shooter kirjekuorialistin messuilla toiminnassa. Tehdään live-tuotantoa. Syntyy kirjekuoria nelivärisinä laitteesta valvomatta. Sekä voidaan tehdä 5 spottivärillä valkoisella aika kivan näköisiä joukosta erottuvia kuoria. Tämän lisäksi meillä on täällä tänään ekspertit paikalla, eli Wolfin pojat siirtokuvamateriaalien kanssa. Voidaan siirtää pintaan kuin pintaan kangasta, keramiikkaa, kuten mukeja, kynttilöitä, puuta, kaiken näköistä mahdollista löytyy mihin tuotteita voidaan sitten tulostimesta siirtää lämpöprässien tai vesisiirron avulla. Lisää myöhemmin, kiitos.